No niin, joo, morjesta teille kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa me tullaan avaamaan Ultimate Totsien aikaan 25 aika kovaa pakettia, nimittäin 82x2 pakettia, 25 kappaletta. No, en mä tiedä kovaa, mutta siis kuitenkin, jos on 25 kappaletta, niin kyllä tästä veikkaat jotain täältä napsuisi tänään. Ja joo, se on 25 pakettia, mä veikkaan, että tässä menee kyllä hetki aikaa. Tosiaan näitä on pelkästään näitä. Avasin nyt pari, niistä tuli ihan jees pelaaja, niin tämmösiä puolakautteja, hyviä kortteja, niin lähdetään avaamaan ja katsotaan mitä tulee. 25 tosiaan paketissa ja Ultimate Totseja, jos joku ei, no siis mäkään kyllä tiedä mitä se on. Ehkä ei katsotakaan niitä, ehkä se on ihan semmoista ihan kiva juttu, että mä en tiedä. Tosiaan tulee joku, mä en tiedä onko se muita totsejakaan, sitäkään mä en tiedä. Joten ei, mä en spoilaa itteeni. Joten lähdetään vaan avaamaan nenäpaketilla. Let's go. Ensimmäinen aloitetaan nenäpaketilla. Sieltä tulee Espanjaa, RVtä. Sieltä tulee Paris Saint-Germain. Okei. Marco Asensio. Vitsi, nykyään PSG:s pelaa. Kuka asentaa PSG:n lamput, niin Marco Asensio. Okei. Ekasta paketista tuli muuten kaksi duplikeittiä. Mä olisin saanut kyllä enemmän paketteja vielä, koska tosiaan mä olisin voinut pistää niitä 82-osia. 82 rating pelaajia, koska niitä varmaan tulee eniten tästä. Niin ehkä niin tosiaan fiksusti voinut niitä sitten laittaa, mutta en mä sit laittanut, niin ei kai siinä sitten mitään. Ensimmäisestä kahdesta ei tullut mitään se kummosempaa vielä, mutta ehkä nyt tulee, ei tule vielä. Ja ei kai tässä mitään. Berard 85, okei, parhaan pelaajat tällä hetkellä. Tosiaan Foot Champions paketteen avauksessa tuli ihan jees pelaaja, sieltä tuli. Sieltä tuli Salahia, on muuten pari peliä Salahia pelannut, kun kun hausin ton daily playin tehtyä, niin esimerkiksi kolme raivauspeliä, niin toimi kyllä aika mukavasti, tuntui ihan jees kortilta, ja Depin haki oikein hauska kortti, joten ehdottomasti ne oli oikein hyviä, varsinkin Salahi, mutta Depinha tuntui hauskemmalta, mutta Salah tuntui toimivammalta. Mä en tiedä, mikä muuten Salahin toi default, onko se kolme tähän, mä en tarvitse katsoa sitä silloin. Walkout pareho, mutta en jaksa nyt miettiä, koska mä siis tein pari pakettia tossa, mä avasin ne itsekseen, niin ei oo mitään SPC:tä hirveesti siellä. On varmaan jotain SPC:tä, mutta en halua tuhlata niihin, jota mä en halua tehdä. Siinä ei mitään järkeä mun mielestä. Kobel 87, nice. Tää on vähän semmoista, että jos sieltä ei tuu sinistä väriä ei näy, niin mä niinku skippaan sen. Mä niinku skippaan sen sitten, ellei. Joo, ei, paitsi jos se jotenkin herättää, että se tulee vaikka, en mä tiedä, mitä sieltä voi oksaa, ei kultaista pelaajista tuu ketään. Jos se tulee volkautti, niin siis se tulee, ja me näen sen sitten kyllä, mutta volkautti ei mitenkään semmoisia niin kuin haipin arvoisia tällä hetkellä. Sieltä tulee ST, Espanja, ei tuu mitään, onko Alvaro Morata? Kyllä, kaksi discardia. Olisi pitää kyllä pistää 83 näköjään myös. Mutta tosiaan tein 83-10, mä oon mulle eikö niin? 83-10 hän tulee melkein pelkästään 83-osia. Pari jotain ihan parempaa. mut joo, en kyllä tiedä. Tosiaan tää eilisen video ja tämä video, niin mä en niinku avannut perjantaina esimerkiksi mitään, eikä lauantaina mitään paketteja hirveästi. Niin, ei tiedä, ei tule vielä itseasiassa yhtään Norvi Ultimate Totsia. Ei kai, ei silleen niinku. Silleen, ei mun mielestä. Jos se on väärässä, niin En tiedä. Englanti, maalivahti, ei mitään. Kummosempaa Real Sociedadista joku pelaaja. Alex Remiro sekä Nacho Fernandez, kyllä. Ja itse asiassa, oliko nyt 16. päivä, jos muistan oikein, niin 16. päivä alkaa noin EM-kisat. Mä voisin tehdä jonkun kehityspäin videon, missä mä veikkaan EM, miten se EM tulee menemään ihan silleen kokonaan, kuka voittaa lohkoon ja niin edes poispäin, niin semmonen varmaan tulee sitten ensi videona jopa, mä veikkaan, koska niin, semmonen on varmaan tulossa, mitä, noista mä, niin no, jos joku tietää, mitä, tai niinku, mitä veikkaatte, kuka tulee voittaa EM:t, mä en oikeastaan vielä tiedä, mä varmaan teen sen videon, niin sitten veikkaan, että varmaan joku, ehkä Ranska, mutta se on aika tylsä. Haluaisin nähdä jonkun vähän paremmin, tai niinku semmoisen mielenkiintoisemman joukkueen voittaa, semmoinen puoli hyvä
Tai sitten joku Saksa, Ranska, Espanja, jotain tällaista. Espanjakin on oikeastaan kova. Mä veikkaan, että Espanja, Ranska tai Saksa tulee olemaan ne. Ehkä Espanja. Espanja saattaa olla se. Mä en usko Ranskaa. Ranska ei pärjää. Tämmönen veikkaus. Portugali, mä en toivois, että voittais. Mutta en tiedä. Tai en mä tiedä, ei mun hirveästi mitään väliä. Hirveästi mitään väliä, kuka sen voittaa, mutta on se hieno nähdä ehkä Espanja voittava. En tiedä. Tämä veikkaan myös. Espanja on sen verran kova niin kattauspelaaja. Tietenkin on kyllä muillakin, mutta en tiedä. Yhtään. Ynäl. Okei. Sitten on vielä pari pakettia, mutta pakko sanoa, että tähän mennessä nämä paketit ei ole antanut mitään sen. Oikeastaan ei sen hyvä, niin kuin kummesempaa, ei oikeastaan antanut mitään. Kerran, olisiko yksi volkautti saatu, se oli Pareho. Ja Pareho nyt ei ole mitään niin kuin tähtiä. Tähtiin, en mä tiedä mitä tässä selitän. Mutta kuitenkin ei ole mikään erikoinen se. Tai Reho. Ei, sieltä tulee Toni Kroos, joka on kaksi volkautti. Nice. Discardilla, mutta siis tosiaan Toni Kroos, joka nyt on voittanut 6 mestarin liigaa. Joku sanoi, että on ensimmäiset pelaajat on Modric ja Toni Kroos, jotka on voittanut 6, niin sehän ei pidä paikkaansa, vaan Gento on myöskin voittanut 6 kappaletta, jos siis lasketaan ennen, kun se oli mestarin liiga nimellä, mutta sehän on sama juttu. Kevin De Bruyne myöskin, mutta kyllä, eli on myöskin ennen sitä, joten joo. Mutta Gento, mutta tietenkin niin. Mutta se on siis sama, koska kyllä Real Madridkin lasketaan ne 1950-luvulla tehty niin voitetut mestariliigat, niin, että kyllä niin kuin joo. Eli Gento oli tosiaan se ensimmäinen. Onko se ei ollut Van Dijk? Ajattelin, että sieltä voisi tulla Van Dijk, mutta eihän sieltä tule. Ei tuu nyt mitään erikoista. Kevin Bryan oli kyllä ihan semmoinen kiva juttu, mutta kyllä se yhden totsin olisi kiva nähdä. Ai niin. Unohdin tän sanoa. Tää oli itse asiassa vähän tämmönen ehkä niin taktinen, koska jos täällä olisi tullut jotain tosi erikoista, ei tietenkään voi tietää vielä, mutta mä sain paketista 8.10 Ultimate Totsin. Ja se Ultimate Totsi on aika kova. Avataan nää 2 pakettia ja sit mä kerron sen, kuka tai jos mä näytän sen klipin, missä kohta mä avaan sen, mutta se näkyy, että se on missä paketissa se on ja näin. Mutta ei näy ihan alkuun, koska mä en ole kuvata sitä. Mutta se oli yli 3 miljoonan ikoni. 3 miljoonan Team of Season. Avataan vielä viimeinen paketti. Ja siellä tulee Brasilia, CDM. Onko se Casemiro viimeisestä? Oh, kyllä. Casemiro, 89 reitti, kyllä. Okei, mutta otsikossa lukee, kuten sanoin äsken, mä sain 3 miljoonan totsin paketista, ja mä nyt halusin vähän tälleen, että jos tää sattumoisin tulee jotain näistä paketista hyvä, niin mä sitten laitan sen muuhun videoon, mutta kyllä, mä sain oikeasti yli 3 miljoonan totsin paketista. Mä en tiedä kerron mikä, vaan näette sitten seuraavassa klipissä, kuka, tai niin kuule, kenet mä sain sieltä paketista. Joten seuraavassa klipissä näkee. Okei, siis mitä? Siis mä olin ihan normaalisti avaamassa täällä niinku paketteja, 8.10. Mä ajattelin, että ei kuitenkaan mitään tuo. Jos tää tuota hyvää, niin mä teen sitten niinku oman videon siitä. Mut sitten, tää tulee varmaan johonkin videoon, mutta Vinicius Juniorin 96 rated Team of the Season. Mä kävin äsken katsomassa, mikä tän kortin hinta on. Tän kortin hinta on 3 miljoonaa. Siis, mulla on vielä pari pakettia tässä ennen, mä veikkaan, että tää loppuu tää klippi, ja sitä jatkuu seuraavassa klipissä, mutta mitä hemmettiä? Vinicius Junior, siis mä nyt parhaimmat haipit meni jo, mutta mitä? Mulla on vielä tämmöistä pari pakettia, mutta mitä? Vinicius Juniorin 3 miljoonaa. 3 miljoonaa. Ei hemmetti. No, avataan tosiaan tässä vielä nämä 2 pakettia ja sitten varmaan jatkuu varmaan siitä äskeistä klipistä, mistä tää on niinku alkanut, mä veikkaan. Mutta avataan taas pari pakettia ja saatan laittaa se Vinicius Juniorin tiimiin, mutta
Mitä he? 3 miljoonaa. Se on yksi kalleimmista Timothy Seasonit, mitä voi saada. Kai. Mbappé on tietenkin kalliimpi. Messi on kai kalliimpi. En ole kyllä varmaan, onko Messi kalliimpi. On se varmaan aika sama hintainen. Mut mitä? Vinicius Junior. Ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Mitä? Tää. Vinicius Junior. Siis me saatiin viime videossa Mohamed Salah. Ja tässä videossa Vinicius Juniorin totsi. 3 miljoonaa. Entä maksaako enemmän pleikalla? Vai vähemmän, mutta 3 miljoonaa siitä mä sain. Tosiaan mä veikkaan tosiaan, että tää jatkuu johonkin toiseen videoon, niin laitetaan se Vini vaan ST-ksi ja muutan sitten ehkä seuraavassa. Seuraavassa klipissä mä varmaan laitan vähän tarkemmin, mutta vaan tämmönen filleri, että piti todistaa tää ja näyttää se, että mä oikeesti sain sen sieltä paketista. Ja mistä paketista? Joo, mutta jatkuu sitten seuraavassa klipissä. Joo, eli se 3 miljoonan totsi, se oli Vinicius Junior. Ja mitä hemmettiä? Vinicius Junior, 3 miljoonan Team of the Season. Tällä mä en vielä tosiaan pelata, koska se äskeinen klippi oli noin 25 minuuttia varmaan vanha. Joten kyllä. Mitä hemmettiä? Mä en tiedä. Juuri Vinicius Junior, joka on nyt voittanut 2 mestariliigaa. Eikö se ollut nyt silleen 2? Kyllä, 2 mestariliigaa. Ja kyllä, Vinicius Junior siellä se on. Ja kemistri vähän droppas, se nimittäin droppas Chahan kemistri ja Salahin kemistri sekä Robinsoni, koska droppa oli hyvä kemistin suhteen. Mutta voidaanko jotenkin tehdä, että me saatais parempaa kemistriä? 30 on kyllä ihan jees, mä 30-33 on silleen ideaali. Ehkä Alisson maalivahiksi, ei se, no itse se nostaa kyllä joo. Sehän nostaisi, mutta mä en haluaisi, koska mä haluaisin Van der Saarin pitää tuolla. No sehän oikeasti, mikä olisi se paras taktiikka, niin on vasemmaksi laidaksi ostaa joku, tai saada niin kuin LMX joku valioliigapelaaja, mutta se nimittäin nostaisi molempia kemistit. Mutta en tiedä haluanko mä, tai ei mulla hetkellä ole mitään, mutta siis semmoinen menisi sinne, jos mulla olisi joku parempi, mutta esimerkiksi pystyykö tämä pelaa LM? Ei. Jos NQ olisi pystynyt pelaamaan LM, niin mä olisin voinut jopa testata, mutta ei se pysty. Tällehän me pystytään tosiaan tähän. Tälleen me pystyttäisiin saada täydellinen kemistri, mutta toi custom taktiikat saattaa vähän silleen mennä huonoksi. Mutta mulla on kyllä niin hyökkäävä tiimi, että mulla on aika hyökkäävä tiimi. Että pitäisikö mun tehdä joku sellainen taktinen, että ottaa vaikka just NQ:n kokonaan pois, laittaa joku muun formaation. Laittaa muu, niin kuin kokonaan joku toisen formaation, että siinä on sitten vähän vähemmän nyt hyökkääjiä. Että olisiko esimerkiksi tämä. Ja sitten vaan niin kuin kylmän viidesti tekisi vaikka näin. Mä en tiedä, toimiiko tämä siis, mutta ei tämä niin kuin toimi. Mutta siis kuitenkin joku silleen, että NQ:n voi tilata joku vähän puolustavampi keskikenttä tai semmoinen box to box. Tai ihan, no vaikka joku McAllister-tyyppinen ratkaisu tänne voisi mennä kemistin suhteen. En tiedä, toimiiko se. Taitaa muuten toimia. Joo, kyllähän se toimii. Mut joku, en tiedä mikä olisi joku parempi tommonen. Olisiko tää? No toi Charlton ei. Se ei pysty. Olas. Näin, CF, ST. Noniin, nyt on oikein. Eli esimerkiksi tälleen, että mulla olisi vähän niinku 2 puolustajaa, tai siis vähän puolustavampaa keskenttää, semmoista kunnollista keskenttää, eikä pelkästään semmoisia hyökkääviä, että taas ehkä niin kuin mukavampi, ehkä olisi Viniussiuksen STX, koska se sen verran tosiaan eeppistä settiä. Ehkä tämmönen esimerkiksi voisi toimia, ehkä näin mieluummin, näin esimerkiksi. Ehkä voisi vaikka muuttaa inkeen formaatiota, se olisi ihan mahdollista, pitää katsoa mikä olisi niin kuin paras formaatio sille. Mut joo, Vinicius Junior sieltä napsu. Eli kyllä, sain 3 miljoonan ikonin, tai totsin. Mä nyt vähän, aika perinteinen tommonen. Mä siis avasin niitä ja mun pakko se lisätä johonkin video. Sen verran kova velaaja kuitenkin on kyseessä. Mut joo,
Mä voisin lopetella tämän videon tähän, että hei, jos katsoit tämän videon, muistakaa painaa sitä tykkäystä, tilata sekä kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa. Plus moikka, moi!